Paikalliset sanovat, ettei kukaan mene tänne auringonlaskun jälkeen. Haaste hyväksytty. Okei, eli kuulin outoja ääniä tästä metsästä viime yönä. Oliko tuo orava vai aaveorava? Veliseni. Tuo ei ole minun. Joku iso juoksu tästä. Okei, joku täällä on. Tunnen sen. Ei. Se oli koputus. En kuvittele. Okei, pysy rauhallisena. Olet 8 jalkaa pitkä. Ole mies. Se jahtaa minua. En tiedä minne mennä. Toivottavasti se ei näe minua täällä melkein paskoi housuuni. Mikä tuo pitkä juttu on? Voi paska. Se tuli takaisin! Vittu! Minä vannon, että kuolen tänä yönä. Luulen, että aktivoituin juuri kirouksen. Miksi se on nopeampi kuin minä? Minulla on pitkät jalat. Okei, jos mä kuolen, ladatkaa tää ja muistakaa mut. Se on tulossa. Minua pelottaa, vittu. Se sai mun jalan.